Alkaa mä rekordia nyt, tästä on hyvä aloittaa rekordin. They will scurry, and then they will die. Ai mennäks me A-alle? En mä tiedä. Siinä mennään A-alle. Täältä tulee joku. Mä tapoin sen. Mä otan sen. Se teleporttas sinne. Ota sitten. Ei ota se se. Rusu. Mä annoin se sulle jo. Mä annoin se sulle. Sen peli tehti 60. Joo, Spectre. Tuli 12. Wrong button. Oopsie. Cypher, just tell me where they are. I'll do the rest. Nope. Nope. That's it. Nope. And there. Nope. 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 Miksi sä näyt on sen vihreän? Säkin näyt, jos sä puhut party chatissa. What's the difference? Party? Party? Ne ketkä on sun party? Tiimi. Ne ketkä on sun tiimissä. Mä en tiedä, osuiks mä sitä tajettiin äsken. Ui saakeli. Asui siihen 40. Settiin meinaa. Okei, chat on tuolla. Voitte hakea spikein ja mennä vaikka A:lle, jos siltä tuntuu. Mennä, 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 mennä. Sillä on oppi. Kannattaa plänttää johonkin. No nyt kannattaa vaan juosta plänttää. Mennä vaan plänttää, mennä vaan plänttää se. Noin. Sitten juokset pois. Kirmaa. Hyvä. Ja voit ruusu. Kannattaa mennä vaikka tohon nurkkaan siihen sun oikeelle. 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 Oikee. Siinä. Ah. Never mind. Se oli jo siellä. Laittaa sen kameran siihen taas. Oho, ampui aika nopee. Jep. Joo, sillä oli naissit sen ulti. Joo, ampui aika nopee silti. Jep. Päähän, niinku mitä helvettiä. Ja se tulee smokeen ja kesken hypyyn. Jep. Se ei ole vielä kuollu. Okei, okay, ainoa tavoite. Tappaa chat. Assassin's bullshit. My bullshit sensor is triggering. Viperi ja Heavenis. Viperi ja Heavenis. En tiedä minkä sillä oli, mutta sillä oli 8200 rahaa.
takaa, takaa tulee yksi takaa. Oh my fucking god, elbowskin on yksi. Nice. Good job. Mä tapoin! Pidasta! Zip! Se innostui niin paljon, ettei kuulu mitään. Jep. Zip! Kuuluva pe... Zip! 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 Vitu Nvidia broadcast. Se vaan sensuroi mua tää. Ei, se on Discord myös. Vitu Nvidia broadcast. Oh, mä voin ostaa. No ei enää. No vittu. Mä ehtin ostaa. Mä toin. Nappoin pitää. Srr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 r
Aha. Spike down A. Enemy spotted A. You will not fail my allies. Voi vitu Pepi Duster. Ramps. Juhol. Se on toi jetti. Se oli tuolla B:llä ainakin, kun se mä tapasin eka kerran. Ah, se on tuolla B. Joo, oli siellä Heavenis. Met fuck! Eli nuo samat statsit kuin sillä. On nappannut se kolme kertaa. Mä voin nostaa. I have money if you need. I have spike. Vappu. Melkein ruusu sinäkin. No ei. Toistuva stinkeri. Jep, sanon, että se vaihtoi sen jutkeen. Mä luulen, että se haluu opin, niin sitten. You want to play? Let's play. Jaa. Vappu, sun takankin oli joku. Mennään tänne alle, koska tänne pitää tuo ääntä tuolla. Jep, sehän on Viperi ainakin. Fucking saa. Hell, okei, okay, Jet on niitten spawnis. Fucking opinsa kanssa. Laitti näyttää olevan tyhjä. Ai ei ollutkaan. Sä reagoit ihan sikai, sä vaan kävelit ton läpi. Ees ampunut laukaustakaan. Voi mä nähdy sitä ollenkaan. Okko. Te katoiks sä estään sulta? No joku tuli TP:stä. Älä jää tähän. No, jää vaan. Sä oot kyykys muutenkin. Sä oot kyykys. Voi vittu. Okei, okay, mä pingaan sen spikein. Pingaan sinne meisiin. Heee! Mitä vittu tässä tapahtuu? No one knows what's happening. Mä voin... jos joku ei saa asetta, niin mä voin ostaa. Ne kaikki saa se. Kaikilla on... Hei, kuka meistä laittoi, et jees? Kukai, olitko meistä? Se sinä? No todennäkö se oli Tsukai? Jep. Mä ammuin sitä ennen, mut se osuu muhun. Oho, miks mä tein näin? Shadows traveling.
Valorant is a horror game, huh? Varmaan toi venas noin pitkään tuolla, kun siellä ollaan ja plänttäämässä saitilla. I'm poor. Okei, midi ei sua ensimmäiselle kurkkaile, siellä on jetti. Tuota, niillä on vitusti rahaa. Kolme voi olla oppi plus yksi varma oppi tuolla Peppiinällä. Tostiina, Peppi Duster. B-longissa siellä on sake oppi okay. Kanssa. Okay. Voi vittu. Petaltaan tosi hitaasti, koska tota... Tässä mapissa on niin paljon tilaa, että voi pelaa hitaasti. Joo, siellä oli oppi. Niin, otetaan etten pushaa. Onko? Miten söpöjä noi on noin pikku vesipisarat, jotka tulee tosta pikku hanasta? Tai sit tehkää siellä ääntä. Jehti tekee. Niinku siellä B-llä. Aa. Mutta ei meillä vieläkään kiire. No, miten söpöjä noi pisarat on? Se perustella, kuinka pitkään ne viime kierroksella istuu tuolla nurkissa. Ai niin vittu, mun takaa on tuolla. Mitä ongelma venailla tuolla pitkään. Mut nyt tuli sinne. Joo. Steinbergin lähti menee. Fuck. Fuckeru. No huppista. Tää on varmaan smokka heveri. Oi. Suka ei tappu mut. Varmaan se jette ei kuollu siihen. Jep. Mä tiedän, että Sinko tekee omiin damakeen. Ei se mitään. Et sä oikeesti tappanu. Se teki muuhun 49 ja chat teki muuhun 52, niin et saanu edes assistia. Okei, toi Zed ostaa pelkästään Stingerin. No, se osti äsken Judgenkin vaan. Vaikka jos voin ostaa vaikka Phantomin. Kuoliks toi Sage? Kuoliks toi Sage viime roundilla? Ei varmaan. No sit silloin vieläkin oppi. Mä voin heittää. Joo, joku, ei ollut oppi. Se oli vandoo. Ammuttiinko sen varmasti tarpeeksi, se varmasti kuoli. Ehkä. Mitä vittua? Mä oon se 8 kertaa, mitä ei 67 damagee. I was not going to knife. I was just... Mä asuin 8 kertaa tohon paskaa, chamberiin. Ja mä tein 67 damagee. Se on alle 10 damagee per luo. Tule pois sieltä, sä kuolet. Mä en usko, että Viper sai oppi. What is wrong? Are you okay there? Onneksi vaan Kainankin, mitä mä tein. Mennäänkö tuonne B:n teleporttiin? Ja sit jos ne jahtaa meitä, niin voi laittaa tänne A:n puolelle tämmösen trapwirein. Mennään vaan. Mut ihan sikä hauska. Menee sieltä menee A:lle, mut sit meneekin teleporttiin, mut sit meneekin B:n teleporttiin, mut sit meneekin vielä A:n teleporttiin ja meneekin B:lle. Ok. Ok, on otettu kaikki täällä. Kun me päästään sinne. Nimittäin näyttää vähän paha tilanne. Teleportista tuli.
enemy remaining. Okei, okay, ei tää kai läntää vaan tänne. Aaaa, mitä vittuu? Antaa vaan mua kameran. Oho, mä muihin. Mä muin ohi. Antaa vaan mua kamera, mä muin ohi. Mä äsken siellä. Mä äsken vastaan siellä vahingossa huppesta. Eikä, kun sähän olit menettänyt. Okei, no joo, joo, hyvä sitten. Mä mietinkin vähän. Oi! Minä! Oi. Minä! Hei, juoksu kilpailu! Fuck! Isä voitit. Mitä sulla? Okei, okay. Kiitti tästä. Mä sä halusit sen? Mä enää halunnut sitä. Mä olisin vaan se, että mä voin juoksu kilpailu. Vittu, mä en näe tästä tonne. Aha. Spike Carrieris tää on. Mulla on Vandal. Ok, mä sanoin se, että menkää teleportti. Reina ainakin. Ai niin, kyllähän näittekö se. Joo, B tuolla parvekkeella joku. B parvekkeella joku. En mä tiedä, mutta tää jetti kuulisi. Kuka? Oh, siellä olikin Sage. Joo, niin kävi sillä tavalla, että Viper molisi just siihen kohtaan, kun mä olin menossa, niin... Tällainen mishap. Ehkä Vipuskakin oli siellä. Ei, se tuli siellä, siis se heitti teleportista. Vittu! Vaippa, mikä vaippa? Jetti ei ampunut tota, Jetti näki ton Jetin, mut sit se ei ampunut. Jetti on miinus 94. Ja, mutta ei ampunut tän Jettiin. Toi heittää se tarpeeksi pitkälle. Tää näki Jetin, tää ei niinku tehnyt sen, tää ei ampunut sitä. Ok, Jetti. Mennäänkö? Kuolemaan tänne, ok. Älä kurkkaa sit. Se Jetti on se. Tai sit kurkkaa. Ah, se Jetti olikin tuo. Vittu! Mä peittäsin hyvin. Ok, mikä kauhean kusetus paska. Varmaa legendaa. Legendaa tuo alkupaikassa. Sä et osunut keko sinne. Kaikki siellä se chamberi. Ruvaa tää Reina. Se on jossain se joo. Oho, siinä Cypher-hattu. Mulla on 5-7 häviöllä, ei tunnu ees sieltä. Okei, okay, on se kyllä aika lähellä 6-6. Ehkä se tuntuukin 5-7. Mikä täs on täs vitu kamerassa? Te ei voi laittaa liian korkealle vissiin. Riippuu tosi paljon. Mä pistäisinkin, et mihin se voi laittaa. Mm-hmm. No siihen sitten tulit vittu mun paikkaa.
spreijas täällä vielä. Sage oli Aal. Joo, mä kuulen Aan. Ei kun A, joo. Okei, vittu, 46 chattiin ja 26 sageiin. Mulla on 9 HP. Uskit. Ettei treidannu mua ees. Ja mieti ihan samaa. Niinku ok. No, se voitti sen ilman, että se menetti. Miten tää on näin laki tää yksi tyyppi? Tää pelaa tosi oudosti, mutta sitten saa valueen. Niinku tää on varmaan niinku tän... No, ne voi koi. Vittu, game of his life. Ehkä. Mulla ei oo vittu rahaa mihinkään. Mulla on. Mikä nappula sulla on party voice chat? En mä tiiä. Kun se menee, kun se... Mistä menee aina päälle? I u t koko jutun. Tulee ihan sika hitaasti. Ok, Rosu. Mä... No, siellä olis okei. Okay. Niin, nyt ne on blind. Ne ei tainu olla blind. Mä luulen, että tarvitsi tuo hukaa, koska sielläkin oli tyyppi. Ei, tuolla on myös joku toinen. Toi Reina. Chattiin. Mä vittu Vandal. On mieltä. Sagella oli kans Vandal. Miksi mä asuin noin huonosti muka? Mä yhden kuulin. Reina hiilas. Mut chat on tosi low. Seconds left. Okay, Spidey. One enemy remaining. Yes, so is it. Ten seconds left. Oh, is that him? You know, Wanda. Race you to the spikes, spike site. Mulla sitä oikea sen saat. I need this. My time. Oikeen aseen. Teluaseen sijasta. Yeah, this should go. Ah. Laittu tuon seinän ja sen jälkeen se vittu kuoli. Ai saatana. Vaan Reina, se oli midissä äsken, kun sä tappuut. Se on vieläkin midissä. Hyvää tietä. Good job. Good job, Timu. Ei.
mun toinen hedelmälappu maistuu homeena. Sano, jos ne tulee sit kamerasta montana. Joo. Ei näy. Tulee, ku, tulee ehkä kohta, kun mä kuulin äänet. Viper on täällä. Tulee vetsavaa chamberi. Olen pahoillani. Ajoitus oli hyvin huono. Vähän, heikko. Mutta juoksit justiin kautta, kun mä olin sen, no mä tota, blindaan, että mä voin piikkaa. Ei haittaa. Reina hilaa. Tästä 20 siihen. Joo, joo, kyllä se hilaa, koska sillä on ulti päällä. Aha. Heittämään 9. Säästääks sä oikeesti Spectren? No okei, okay, no, tossa on tonni. No ei, pitää mitään. Ois voinu vaikka venää. Okei, okay, no kysyt nähtä se. Säästö randomin. Ihan okidoki! Ilja familia. Go, go. Joku on kuulua. Viperi näkyy. Paikka on A:lla. Ne heitti sen just lattialle. Tää on chatti ottamassa ulti urbi. Se sait sä? Miten se tuli mukaan suhunkin? En mä tiedä. Se ei osunut suhun päinkään. Aha, ok. Olinpä mä tyhmä. No, ehkä vähän. Onko siellä aseita? Tässä onkin Spectre. Tässä on Spectre. Täällä on Jetti, enää... jetti, jetti näkyy. Minne sä ammuit? Ei mihinkään. Okei. Mies mä olisin käynyt takas. Aika hyvin heitit tuon robotin. Se meni aika pitkälle. Ei nähnyt ketään. Oliko sun kamera alla? Joo. Katot sitä koko ajan? Joo. Okei. Okay. Joku teleporttas. Joo. Joku teleporttas. Vittu. Vai yks.
Ahaa. Hyvä. Aha. Tuli takas. Voi vittu, se tuli mua selkää. Vittu, ne meni tohon vitu hitaasti. Hei, Tiny Bunny! Vittu kun mä tää saakeli Cypheri, kun ottaa taas Bogen, niin se ei ota sitä esille, vaan se heittää sen suoraan. Mm. Yeah. Mä en tottunut se. Niin, se oli jetti. Ah, alla joku. Tulee midistä allepäin. Ja, se on jollain lailla spektra. Viper Wall on oma meillä. Lähti sitä kanssa B:lle midiin. Joo, be long. Jette ei ampunut sinä. Ei niin, mutta se oli ihan järkevä siis. Kun se ei kattenut, että missä se oli, niin se oli ihan järkevä. Mä en vaan, kun se näki mut. Se ei saake. Niin, mä aika distracted. Tää ampuma päähän Viperin sen läpi. Vittu. Oi vittu. Ahaa! Ykkösellä pää. Miten Phantom tekee 156 päähän? Tässä on lähellä. Kuset ostaa! Joku 15 metriä, sitten tekee 140. Vikapeli. Mitä? Tää on kyllä mun vikapeli. I'm not feeling this. Aha, haalo saake. Taker tää juttu. Ruusu takana. 105. Jäti luulti. Niitä jäti siis. No vaan jetti. Jetti on saitil. A saitil. Meni teleportti. Oho. Tilo oppi. Hei, mikä dueli? Ai näinkö se sekään? Joo. Ihan vitun. Vatkana, en tiedä. Meiltä jätillä on 2 kuolemaa vähemmän. Tämä on aika sama. Mutta aika tasainen. Kattoo kuolemia ja tappaa. Yes, this should go. It goes here. Let's fly.
Viperi on alla. Screenas. Aa, niitä on 12 minis. Okei. Sake ja joku oli siinä nurkan takana. Nähtiin ehkä koko se. Koska näin vai tasalla. Ja tuo se trap wire. Ahtaa tänne sana. Sakea meni alta. Vai saatan. Se oli chamberi. Miten mä en saanut mukaan enemmän saatana assistia tossa, kun mä vittu osuin sen jättää sakeen. Plänttää. Jep, mut kun tää yrittää, vittu mä en tiedä mitä tää yrittää sitä. Tuolla oli hieno skin sit tossa operaattorissa tuolla. Niin siis Sakel. Okei, ei se nyt ollut niin hieno, mut se oli pinkki. Go, go, go! Ho, ho, ho. Tuo chamberi ei koko ajan odottaa tää teleportti. Hyvä. Aina näyttää vähän tyhjä. Täällä on jätty jossain. Jep, mä vitin tuossa niin kauan kuin se media klärtti. Chamberi, midis. Eikö siis aalla siis. Onko se ruusun mukaan samaan aikaan avauksis siis mokedes? Ok, let's go. Nämä. Mä en näe ketään. No siinä kun mä nähtin sen. Se lähti tänne. Ei sinne. Tuo sharpin vihel juttu oli. Eikö tänne? Se oli multi. Reveal sinne. Olisi kuin rikilas, mutta... missä se vika oli? Näettekö missä yhtään, missä se oli? Se oli tässä. Ah, se oli tossa, se nurkan takana. No lolssi! No mut me treidasin sut! Hyvää työtä. Joo. Keko, ostaa minulle ase. Oho, mä ostin vaikka... No, okei. Okay. Mun piti ostaa toi vandalin. Nee, et saakka. Mä voin vai. Ei haittaa. No, mä tulen ehkä jotain alle väliin. I am useless. I am useless. I am useless. Useless. Hyvä. Mitä vittua? Sä olen ehtinyt tulla sinne saitille. Mä olis pitänyt mennä tuolla. Plänttää joo. Jep. Miten se näkee mut? Miten toi tappoo mut? Se vittu näkee kaikki. Miten? Mä tiedä. Silmät auki. Mä olin smoke, se oli vittu, mä en vittu nähnyt sitä sen smoke sisällä. Se laittoi vittu cheatit päälle. Jep, se laittoi cheatit päälle. Rado meissi vaan, vittu ei mistään. Match pointti.
Mankind! Useless. Odin. Mutta silloin kun sä et halunnut ottaa Odinia, koska... En mä oikeesti josta Odinia, mä vittu osu sen ikinä mihinkään. Silloin kun se oli Spectre, mä sain silloin Odin, että en mä osu sen mihinkään. Sit sä et ottanut sitä Odinia, ja nyt sä ostat Odinin. En mä ostele. Okei. Okay. Reina. Reinalo oppi. Saal. Chamber of Bell. Ota poin, saa se läntti. Läntti ei onnistunut. Tää otti teille, otti spike, sai spike. Onks se vielä siellä? Joo. Mä kuolen, koska mä en päässyt hyppää tuohon. Aika nolo kuolema. Anka kuulun teleportti. Mihin sä ruusu katsot? Siinä on maa. Lähti varmaan B:lle ruusu. Silmällä maata. Ruusu juoksi B:lle. Oi oi. Sä katsot noin samat kohdat. Sä katsot vaan noin samoja kohtia tälleen. Niinku. Ne on nähty. Ei tarvi enää katsella. Voit laulaa kans I am useless. Mä laulan sitä jo aikaisemmin. Silloin lainappi. Tapaj. Oikein. Oli mun moka. Mä en päässyt siihen. Mä en tiedä, mä hyppäsin. Mä en päässyt siihen vitu korokkeelle. Sometimes it be like that. Yes. Alle 300 ACS on man of the match. Kertooks tää, kuinka tasainen tää veja? Kaikki on paskoja. Jep.